Seuraavaksi merisää, mää ja huomautus veneilijöille. Perä merellä, odotettavissa huomenna keskipäivä. Brittein saarilta Venäjälle ulottuu laaja korkkauspaine. Pitkällä lounaalla saattaa esiintyä päissään 12 metriä sekunnissa. Jääpaloissa merellä oleva syvä matalapaine liikkuu ääntä kohti 3 metriä sekunnissa. Sisävesillä liikkuvia varoitetaan tänään aamiaisen ja lounaan välisessä tuulessa. Illalla ja yöllä ahvena merellä 3–5 enimmäkseen hyvän näköisiä. Yöllä ja aamulla utua tai kutua. Aamulla tuuri kääntyy vähitellen, ahvena merellä kääntyy pohjoiseen ja kutu hälvenee. Alaselkämeren, Suolakurkkumeren ja Perämeren reikäalueilla suunnaltaan vaihtelevaa huonoa tuulta 8 metriä sekunnissa. Sääoot rannikkoasemilla tänään kello 12. Haapasaari 17, Länsiluoden 0, näkyvyys 1000 kilometriä. Kotka rankkitynnyri utua tai tumua 3 metriä sekunnissa kertaa puntaa. Emämokasalo 15, Koillinen 1. Jyp TPS 20, näkis vaan. Eestiluoto puuttuu. Pogashar 60, Pohjois-Korea 3, pilvessä. Hanko Tulliniemi, Kuiskiva Tullimies 2, Itä-Kaakko 3. Russarö 13, Itä-Kaakko Kiikun Kaakun -8. Marjaniemi Hanat Kaakossa 3 promillea, näkyvyys metri. Kotska Sandö 123, ei näkyvyyttä. Yttoo 18, Selkiskö. Fagerholm 6–3 tyyntä eli tyynyä, melkein selkis. Isorunkkari 4 sumua, näkyvyys 50–60. Saarioisten maksalaatikko 299, rusinoilla, hyvä näkyvyys. Kylmää Pihlaja 14, humua 100. Nahkiainen housussa 3. Hestfittan 8, tumua. Tahkoluoto lounas 13, Bredskär kahvitauko 3:30. Valassaaret länsi-lounas Tankkar Oponkkar. Ulkokalla 10, 3 pas, kalla. Tuuli etelälounaasta 10 metriä, näkyvyyttä sekunnissa keskipäivällä Kaakosta. Meriveden korkeus mitattu tänään kellolla 11, 0 metriä merenpinnasta, paitsi Turku -8 metriä. Huomautus veneilijöille. Perkele!